No niin, tässä on nyt Milky Tracker, mallinnettu Fast Tracker 2 mukaan, ja alun perin trackerit tehtiin Amigalle, ja Amiga oli aika rajoittunut, niin tässä on niitä tavallaan niitä omia Amiga-rajoitteita vieläkin, mutta näillä on oma harrastajakuntansa edelleen, nyt me katsotaan miten tämmönen toimii. Eli tässä on tää ihan perus Milky Tracker, vähän suurennettu ruutu, ja me avataan tämmönen esimerkkimoduuli, minkä mä oon tehnyt tänne näin. Se voi kuunnella painamalla Enteriä, ja sitten Spaceista pystyy sitten pysäyttämään. No niin, semmonen pätkä, ja me voitais vähän eka katsoa tätä käyttöliittymää. Täällä on eka näitä nappuloita. Niistä voi suorittaa toimintoja, avata ikkunoita, vaikka mitä. Ja jos tuntuu, että vahingossa klikkaa ja haluaa päästä pois eikä löydä nappulaa, niin voi aina painaa Ctrl X, se sammuttaa tuossa sen ikkunan. Ja siinä on vieressä instrumentit, eli siis soittimet, jos joku ei tiennyt. Ja siitä pystyy valitsemaan niitä ja editoimaan myöskin, nimeämään uudelleen. Ja lisäksi siinä on noin nappulat Load ja Save, millä pystyy niitä sitten sieltä koneelta muitakin instrumentteja latailemaan, tallentelemaan. Joo, ja instrumentissa voi olla useita sampleja, mutta siitä lisää myöhemmin. Ja lisäksi täällä on order list, eli tässä näkyy niin kutsutut patternit. Eli tässä on se biisin rakenne, ja nyt me katsotaan vähän mikä on oikein patterni. Eli patterni näkyy tässä alemmassa osassa ruutua, ja patterni koostuu siis nuoteista ja muusta datasta. Ja patternihan on siis jaettu kanaviin, ja jokaisella kanavalla voi saada yksi ääni kerrallaan. Niitä on tässä niin käytössä 12 kappaletta, mutta oikeasti ääniä kuuluu vain 8, kuten tästä voi nähdä. Ja jos me lähdetään vaikka katsomaan tätä ekan kanavan rakennetta, mitä siellä näkyy, niin siellä on nuotti C4. Ja sitten siinä on se sininen numero vieressä, toi vitonen, niin se meinaa, että se on instrumentti numero 5, eli bass drum, jos me katsotaan täältä instrumenttilistasta. Ja jos me nyt pistetään tää soololle klikkaamalla tätä numeroa tästä tämän kanavan numeroa ja otetaan täältä solo channel, niin me kuullaan vaan ainoastaan ne äänet, mitä on tällä kanavalla. Jos me painetaan nyt enter, niin me kuullaan tästä rummut. Niin, ja ehkä nokkelimmat huomasta, että siinä on kans vitosen lisäksi kans kutosta, ja se kutonenhan on siis toinen instrumentti, joka täältä voidaan katsoa, eli se on snare, eli virvelirumpu. Eli niistä pystyy tällä tavalla muodostamaan komppeja ja melodioita riippuen instrumentista. Ja siinä on sitten vierisellä raidella on hi-hattia, siellä ei ole sen kiinnostavaa, mutta sitten siinä on myös toi basso tuossa raidella 3. Ja jos me kuunnellaan se basso ihan yksistään, mä tuosta oikealla hiiren napilla pystyn unmutettamaan näitä kanavia, että pystyy niitä hiljentämään, jos haluaa, että joo. Siinä on bassoraita, ja siitäkin nähdään, että siinä on nuotteja. Tässä näkyy ihan oikea melodia, että siitä voi huomata, että siinä on D, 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 D ja sitten tulee kans F. Ja se menee ihan noiden mukaan, ja tässä vaiheessa voi itse kokeilla vaikka lisällä, eli pitää painaa spacea, jolloin tuo rivi muuttuu punaiseksi, tommoseksi loistavaksi hienoksi. Ja sit pystyy näppäimistöstä lisäilemään niitä nuotteja. Ja tässä onkin tää trackeri ero noihin muihin semmosiin sävellysohjelmiin, että tässä ei hiirellä klikkailla niitä nuotteja paikoilleen, vaan ne laitetaan näppäimistöllä. Ja kun nyt katsot sitä näppäimistöä, sä voit ajatella, että siinä on 2 semmoista kosketin riviä, eli niinku periaatteessa 2 oktaavia. Ja ne oktaavit lähtee niinku Z:sta ylöspäin, Z, X, C, V ja B niin edespäin. Ja lisäksi siinä on myös mustat koskettimet, kuten S ja D ovat ikään kuin sis ja dis. Ja mikäli säädetään toi add pienemmäksi, että ei hypitä hirveästi tuolta ylhäältä noin. Me voidaan nyt kokeilla syöttää tähän bassonuotteja. Sillä lailla, että me eka valitaan tuolta ylhäältä instrumentiksi bass eli 2. Ja sit voidaan tästä hakata näppäimistöä. Painetaan vaikka Z, Z, X, C, niin siihen pitäisi tulla muutama nuotti. Ja nyt jos me kuunnellaan meidän nuotit ja pari noita rumpuakin, mitkä vahingossa tonne lipsahti. Niin, ja tällä tavalla siis syötetään nuotteja tässä Milky Trackerissa. Ja
Nämä muut kanavat onkin sitten nuotteja, ja sen lisäksi pystyy myös jokaiselle nuotille säätämään volyymin ja myös efektin. Efektejä aika paljon, ja ne kansi katsoa sieltä manuaalista, mutta mä voin tästä nyt näyttää, vaikka kun mulla on täällä tommonen tuolla kanavalla 7 me nähdään. Siellä on efekti numero 4, ja se on niin kuin tuossa efektikolumnissa, kun me voidaan tarkistella, tässä nähdään, että nuotti on ekana, G4, sen jälkeen tulee toi instrumentin numero oli 4, eli tässä tapauksessa se meinaa leadia. Ja nämä pisteet meinaa, että on pelkkää nollaa tässä kohdalla, että periaatteessa siinä voi pistää ominaisuuden päälle, että näkee, että siinä on nollat, mutta voidaan ottaa siihen volyymiksi vaikka 10. Ja sitten nämä 2 vikaa tässä, mitkä nyt on tässä tapauksessa 4 ja 8, 4 on, liittyy tähän efektiin, eli toi 4 meinaa niinku efektin numeroa, eli tässä tapauksessa toi on tommonen vibrato, että saadaan tommonen hauska laulun kuulen ääni. Me pistetään tää 7 kanava tästä sololle, me kuullaan sieltä. Siinä kuuluu semmonen hienoinen vibrato, ja toi 84 on sitten se efektin parametreja, ja mitä ne tekee, niin se riippuu ihan efektistä. Tässä tapauksessa toi 8 tarkoittaa sen efektin tai sen vibraton nopeutta ja 4 syvyyttä, ja toi 00 siinä seuraavalla rivillä meinaat jatkaa niitä samoja. Noniin. Ja tässä on viereinen kanava, niin se on oikeastaan pelkkä kaiku tolle lead-instrumentille. Eli jos katsoo tarkasti, niin siinä on samat nuotit, mutta ne on vaan siirretty pari riviä eteenpäin. Sen lisäksi ne on tietenkin laittu sinne volyymikolumneen vähän pienempi numero. Eli periaatteessa voisi kuvitella, että näissä normaaleissa nuoteissa on se maksimivolyymi koko ajan, joka näissä trackereissa on siis 40. Ja oikeasti toi 40 meinaa 64, sillä trackerissa käytetään niin kutsuttuja heksanumeroita. Ja ne voi tuntua aluksi hämmentäviltä, mutta kun muistaa, että 4 on maksimia, tai siis 40 on maksimia, 00 on minimi, niin ihan hyvin pärjää. Voi tehdä volumeslideja ja vaikka mitä, laittaa vaan 40, 30, 20, 10 ja 0. Niin siitä tulisi ihan hieno, ei ole sen kummempaa. Ja niin, tossa on laitettu, että ne nuotit tulee hiljempaa ja jälkeenpäin, niin se kuulostaa sitten kaijulta. Noniin, ja sitten kun meillä on näitä patterneja, otetaanpa kaikki instrumentit tuolta kuuluvia, noin. Niin, biisi olisi aika tylsä, jos siinä olisi yksi tämmönen jurnutus vaan, niin niitä pystyy lisäilemään niin kutsuttuja patterneja, eli patternissahan siis nämä nuotit, eli se on tämä mikä tässä näkyy, ja ne näkyy täällä vasemmalla ylänurkassa. Me nyt käsiteltiin tässä aluksi tätä patternia numero 00, ja me voidaan klikkaamalla siirtyä tuohon 01, joka on siis tämä seuraava osa. Niin, ja näitä siis pystyy itse lisäämään, näissä se biisi sitten loppujen lopuksi koostuu, eli jos me klikataan sieltä ylhäältä ins-nappulaa, eli insert, sinne ilmestyy toinen 01 sinne perään, eli jos me kuunneltaisiin, niin kuulostaa toinen osa niin kuin 2 kertaa. Ja jos me halutaan lisätä sisältöä, eli lisää nuotteja tähän kappaleeseen, niin me voidaan lisätä tähän patterin numero 02, ja se onnistuu ihan vain klikkaamalla tätä plussaa. Se lisää nykyisen valitun patternin numeroa. No niin, meillä on nyt tyhjä patterni tässä. Ja jos me halutaan vaikka nyt itse kokeilla vaikka muuttaa äskeistä biisiä, niin me voidaan tehdä se aika helposti, että me palataan sinne patterniin numero 1 klikkaamalla se tuolta order-lististä näin. Sen jälkeen klikataan tässä nuottialueella oikealla hiiren nappulalla ja valitaan Mark All, eli se valitsee kaiken. Ja sen jälkeen klikataan uudestaan oikealla nappulalla, otetaan copy. Ne on nyt leikepöydällä ja sitten mennään sinne seuraavaan patterniin ja mennään tuonne ihan vasempaan ylänurkkaan, eli siis ensimmäisen kanavan ensimmäiselle riville ja klikataan oikealla napilla, otetaan paste. Siihen pamahti kaikki nuotit ja tällä tavalla me voidaan lisätä siihen vaikka joku muutos. Me voidaan laittaa vaikka, että liidi häviää kokonaan. Klikataan oikealla napilla kanavaa ja Mark Channel, se valitsee kanavan kaikki nuotit ja cut, niin ne häviää siitä. Sen lisäksi voidaan poistaa se kaiku kanssa sieltä näin. Noniin. Ja nyt jos me kuunnellaan, niin tarkkakorvaiset voi ehkä huomata siellä jotain. Aivan, sinne jäi se liidi vielä soimaan, koska tavallaan sitä nuottia ei lopetettu ja se instrumentti on semmoinen, että se soi, niin me voidaan kokeilla painaa sitä se meidän nappula, joka on Caps Lock. Ja Caps Lock lisää tommosen kiva pulikan sinne riville. Se meinaa sitä, että se hiljentää se instrumentti. Eli
Jos me nyt uudestaan kuunnellaan tosta. Niin nyt se hiljeni, aivan mahtavaa. Ja sit kätevää on kans, jos avaat jonkun muun trackeribiisin. Siinähän ero esimerkiksi MP3 siinä, että tässä on nuotit tavallaan mukana. Et sen sijaan, että olisi silkkaa audiodataa, on nuotit ja sitten ne instrumentit. Ja se pystyt tavallaan varastamaan, eli rippaamaan ne instrumentit. Siitä tekee niillä oman biisin aika helposti. Tietenkin se voi olla laitonta, mutta me nyt ei semmoisia oteta kantaa. Eli se onnistuu klikkaamalla ZAP-nappulaa tuosta nappula listassa ja siihen aukeaa tämmönen System Request ja me otetaan Total Devastation of the Song. Noniin, se meinaa sitä, että kaikki nuotit hävis, mutta kaikki instrumentit jäi. Myöskin toi order-listi on tyhjennetty tuolta vasemmasta yläkulmasta näkee. Tähän pystyy sitten itse tekemään oman biisinsä. Näissä kanavissa siis pystyy tosiaan liikkumaan tabilla ja shift-tabilla pystyy liikkumaan edestakaisin. Nämä on tosi käteviä, pystyy vaihtelemaan. Ja Spaceista voi ottaa päälle ja pois edit moden. Jos on pois päältä ei voi syöttää nuotteja, mutta silleen voi kuitenkin soitella panemalta tuosta näppäimistä niitä näppäimiä. Siinä on myös tuossa videon kuvauksessa sitten linkki semmoiseen apukuvaan, mistä näkyy ne kaikki koskettimet. Ja sitten niin, tästä voisi sitten lähteä tekemään omaa biisiä. Ottaa tuolta bassorummu ja laittaa vähän bassorummun nuotteja tänne. Ja nyt kun me kuunnellaan, niin siinä se on. Ja niin, jos tuntuu, että kanavat loppuu kesken, niitä voi lisätä add-nappulalla, kuten tuosta näkyy, niin näkyy, että tänne tulee niitä lisää. Tästä pystyy palkilla niitä kelaamaan ja sub-nappulalla niitä pystyy poistamaan. Mahtavaa. Ja lisäksi on, kun olet tehnyt mestariteoksessa, niin voit painaa saveä ja tallentaa sen. Tallensin juuri esimerkkikappaleen päälle, en tiedä oliko se fiksusti tehty. Ja niin. Kiitos ja toivottavasti tulee kivaa träkkäilyä.